Löytyykö sopiva energiajuoma? Mulla on meinaan hirveä jano. Kyllä se löytyy todellakin. Kohta me lähdetään juomaan. Pulloja palautetaan. Ja sitten me täysin rikkaita. Me saadaan niistä varmaan vähän rahaa. Jep. Pikkusiskolta lainaa tuli parikymmentä senttiä. Kohta on Suomella petty. Vähän vielä pulloja jaksaa vääntää, sitten tulee sieltä se häätää. Kohta meillä vähän höllii energiajuoma mahassana. Se maistuu tosi hyvälle. Ja 50 senttiä on meillä. Matkalla kassalle ollaan ja tyytyväisellä mielellä on. Kukaan ei voi estää juomasta meitä tätä herkkua jo. Marketissa saa mitä haluaa. Monsteri ja ihanaa. Tältä mikään ei loppua voi. Karkkejakin täällä on. Mentiin kassalle. Jonotettiin kauan. Siinä me odotettiin pari tuntia. Sitten me mentiin vähän kotia. Hei. Kassan ohi mä kävelin, odotin kaveria. Nyt jonottaa kassalla. Penkillä yksikseni, ei ketä seuraa, ihan yksin vaan. Myyjä vaan kasvaa etsestään, eikä mitä sille voi. En. Sieltä se kohta tulee vaan. Mä odotan sitä, aivan innolla. Tuotteet hyppysi ja sait. Nyt me onnellisia ollaan vain. Tää oli S-Marketti.